yhteen sormeen tähän yhteen kohtaan. Mulla on kovettunut täällä. Sulla tulee sentään tommoseen niinku järkevään paikkaan, mutta mulla tulee tähän. Kertoo siitä, miten oikein pidän ohjia. Miten sä tästä pidät? No nyrkki. Silleen kato vähän auki ja tuolta niinku se ohja. Silleen nyrkki kiinni vaan mulla. Joo, ei kyllä tuolla joutuu ihan puristamaan. Niin. No ihan. Ei siinä, ettei olla feilä. No niin. Jossain välissä se aina avautuu se käsi kuitenkin. Nyt tonne! Joo, hyvä!